Nyt näyttää siltä, että pitäisi hankkia uudet aurinkolasit. John Lennon. Taidan sittenkin haluta lasit, joita ei tule vastaan ihan jokaisella. No nyt mä keksin. Vastaus on 3D. Päivää. Päivä. Saako täältä mittatilaus aurinkolaseja? Joo, kyllä saa. Selvä, sitten mä oon tullut oikeaan paikkaan. Robotisaatio, 3D-valmistus yhtenä ilmiönä siitä tekee halvaksi tehdä yksilöllistä tavaraa ja tehdä se lähellä. Meillä tulee koneita, jotka pystyy tekemään 100 kappaleen sarjan tai 1 kappaleen lähes yhtä edullisesti kuin mitä se suuri tehdas teki 1 miljoona kappaletta. Ja työn määrä oikeasti lisääntyy tämän robotisaation myötä, ei vähene. 3D-skannerilla sitten skannataan kasvot, jotta me saadaan juuri oikein kokoiseksi ne sitten sulle tulevat räätälöidyt silmälasit. Mä uskon, että sitten kun tämä kunnolla lähtee käyntiin, niin se tapahtuu siinä vaiheessa, kun me saadaan se meidän omiin taskuihin, eli älypuhelimeen se 3D-skanneri. No milloin tämä tapahtuu? Se voi tapahtua vuoden päästä jo. Eli pienet optikot voi tulostaa itse ne lasit sitten paikallisesti ja räätälöidä ne jokaiselle henkilökohtaisesti. Tämä malli ja sitten liila väri, laitetaan semmoinen tilaukseen. Kyllä. Printataanko nämä Suomessa? Nämä tulee Hollannista. In the past 5 years, we've shipped 2.2 million products, and in the past 1.5 year, we've shipped 1.2 million of those 2.2. And that should tell you that we're growing really, really fast. Tilaajien joukossa on tavallisia ihmisiä, muun muassa eräs 15-vuotias, joka suunnitteli itselleen sormuksen. Osa on pienyrittäjiä, kuten suomalainen silmälasimuotoilija. You have an item that you want to produce and you don't want to stock it. You have maybe low volumes, or if you're a starting entrepreneur, you can just print them as they get ordered. I have come to look for my sunglasses. Oh really? Well, let's ask Michonne if we can find them for you. Shallow canal. That's the one. Are you looking for these? Yes. So, how long will it take to get these sunglasses? 6 days. Yeah. Tämä 3D-tulostus on aika jännä juttu. Tässä on nyt nämä lasit, mitkä Shapeways lupasi 6 päivässä. Ja tässä ne nyt sitten ovat päässäni. Katsokaa kaikki hienot lasit. Mutta onko nämä lasit ja talojen printtaaminen, niin onko tämä nyt ihan oikeasti asia, joka mullistaa tuotannon? No kyllä se mun mielestä mullistaa, koska tietysti nämä sun on nyt printattu siellä Hollannissa, mutta vähitellen se muuttaa sitä niin, että toisaalta nämä arvoketjut lyhenee ja toisaalta sitten kaikki tuotanto lokalisoituu. Eli se voidaan printata siellä, missä tarvitaan, että kun tarvitset aurinkolasit, niin sulla ehkä on kotona se printeri, millä sä printtaat.